Tässä nominaatien joukossa ollut apteekkarin salmiakki on sellainen, jonka itse muistan lapsuudestani asti jo, kuinka se oli aivan mahtava markansa muistaakseni, se aski oli silloin. Ja. Niin se on jotain, mihin kasvaa, ja sitten se on myös sellainen, mitä kun itse lähtee pidemmille reissuille, niin kyllä minä salmiakki otan mukaan. Rakkaussalmiakki oli voittaja. Se oli todella hyvä, se oli täys uutuus ja oli itse asiassa ainut tuote, joka saapui minigrip-pussissa, koska sillä ei ollut vielä pussia suunniteltu. Se oli kova salmiakki, joka kuitenkin pitää semmoisen niin tiukan salmiakkisuuden loppuun asti ja ei riko kitalakia sillä inhottavalla viilalla niin kuin tosi monet muut tämmöiset kovat salmiakit.